Moro! Mä oon tehnyt aina silloin tällöin Q&A-videoita YouTubeen, jossa te katsojat kysytte multa kysymyksiä ja videolla mä koitan niihin parhaani mukaan vastata. Mutta tänään mä esitän teille kysymyksiä ja mä haluaisin niihin vastaukset, koska mä en itse niitä vastauksia tiedä. Ja mä tiedän, että te olette fiksuja, joten eiköhän mennä. Miksi muumit on aina alasti, mutta kun ne menee uimaan, niin niillä uimapuut täällä? Siis mä en tajua sitä logiikkaa, että mitä se uimapuku tekee siellä vedessä sulle, kun sä oot muuten koko ajan alasti. Ja miksi muumit ei ikinä käy vessassa? Siis ne syö ja juo koko ajan, mutta niiden talossa ei edes oo vessaa. Ja joo, mä oon kuullut sen teorian. Joo, muumit on siksi niin lihavia, koska niillä ei oo mitään pyllyn reikeä. Mutta hei oikeesti, come on, Tove Jansson. Okei, sori kun me jatketaan tällä vessalinjalla, mutta jos te olette kattanut 24 sitä sarjaa, niin miksi Jack Bauer ei käy koko sen 24 tunnin aikana vessassa? Siis me nähdään tyyliin joka minuutti mitä se tekee, ja se ei vaan niinku käy vessassa, eikä syö, eikä nuku. No nukkua se ei ehtiskään, koska sillä on vähän hommia. Mutta oikeesti, siis mulle tulisi paljon parempi fiilis, kun mä katsoin sitä, ja mä näkisin, että se kerran ees niinku söisi jotain myslipatukkaa. Miksi eläimet ei itke? Vai itkeekö? Siis kyllä mä oon kuullut, että dinaakin silleen niinku uikuttaa, mut miksi niiltä ei tuu kyyneleitä? Pelataanko jääkiekkopelit aina samalla kiekolla? Vai vaihtaaks ne sen kiekon aina niinku tietyn väliajoin? Vai vetääkö ne samalla kiekolla koko peliin? Miksi arki aamuina ei ikinä meinaa jaksaa herätä aikaisin kouluun, mut sit kun tulee viikonloppu ja sais nukkua pitkään, niin sit herää silleen ilman kelloa 7 silleen. What up world? Puhutaan vielä vähän jääkiekosta. Jos pelaaja joutuu suihkuun, eli se tekee jotain pahaa silleen, että sanotaan, että se joutuu suihkuun, eli joutuu niinku pois pelistä, niin joutuuko se oikeasti menee sinne suihkuun niin, että se ei niinku näe sitä loppupeliä, vai saako se niinku katsoman puolella katsoa sen pelin loppuun? Mä oon aina miettinyt. Miksi alle 13-vuotiaat on Instagramissa, vaikka ne ei saisi olla? Miksi Instagram-kommenteissa pitää aina haastaa riitaa? Siis onko oikeesti vaan, että jotkut ihmiset haluaa toiselle pahan mieleen ja on pakko mennä haukkumaan toisia ja haastamaan riitaa? Miksi sana murkkuikäinen on vaan niin oksettava? Siis mä oon aina inhonnut tota sanaa. Siis mä muistan niin elävästi, kun joskus tyliin ala-asteella terkkari tulee pitää jotain murkkuikäisten tuntia. Ja se vaan hokee ja hokee sanaa murkkuikäinen. Siis oikeesti toi sana saa mut niinku raapimaan mun ihon pois mun naamasta. Siis... Siis hyi oikeesti tulee vaan mieleen joku niinku murhainen, joka syö jotain finnejä. Minkä takia koirille tai vauvoille tai mille tahansa niinku söpöille jutuille lässytetään? Niinku, mikä tekee meidät tekemään niin? Mä en ymmärrä. Miksi me ei voi olla vaan silleen, what up vauva? I don't know! Tell me why! Tätä mä oon miettinyt joka kerta, kun mä oon ostanut vaatteita kaupasta. Minkä takia sen vaatemyyjän täytyy kysyä sulta, että laitanko kuitin pussiin? Onko ok, että laitan kuitin pussiin? Saako laittaa kuitin pussiin? Niinku, miksi et sä sais? Siis mä en ymmärrä sitä, että miksi näille myyjille on sanottu, että niiden pitää kysyä tommonen kysymys, koska ei sillä oikeesti ole mitään merkitystä, mihin se kuitti laitetaan. Jos joku ei halua sitä sinne pussiin, ja se siellä silti on, niin ei se nyt kestä kuin puoli sekuntia ottaa se sieltä käteen. Jos olette ollut vaatekaupassa töissä tai teillä on jotain muuta kokemusta aiheesta, niin kertokaa mulle, miksi. Miksi hompurilaisen väliin laitetaan suolakurkua, kun kukaan ei siitä oikeasti tykkää? Siis kerro kommenteissa, jos tykkäät suolakurkusta hampurilaisen välissä, koska mä ainakin matan aina sen pois. Minkä takia pinnit, hiuspinnit, hukkuu aina? Mä oon ostanut oikeasti koko elämäni aikana varmaan 10 000 pinniä ja mulla ei ole yhtäkään nyt niinku tallella. Mihin ne katoaa? Siis niinku imaseeko avaruus ne? Vai imaseeko joku niinku maankuoren vaippane? Vai niinku mikä siinä on? Missä ne on? Siinä oli kaikki kysymykset tällä kertaa. Odottelen innolla vastauksia. Mä tiedän, että te tiedätte näihin joihinkin vastaukset paremmin kuin minä. Tai ainakin mä toivon niin, koska haluan sivistyä lisää. Toivottavasti näin tapahtuu. Tänään mulla ei ollut tän ihmeempää asiaa. Oikein ihanaa vappua kaikille. Viettäkää mahtava vappu, mutta turvallinen sellainen. Ja kiitoksia erittäin paljon, että katsoitte videon ja me nähdään toukokuun puolella. Moi moi!